Naarmut ärsyttävät ja ovat kalliit korjata. Oletko suojautunut turhilta korjauskustannuksilta? Tesa Anti-Scratch suojaa autoasi. Lähes näkymätön. Erittäin hyvät tulokset. Erittäin joustava. Helppo ja nopea asentaa. Tesa Anti-Scratch suojaa autosi. Suurimmat autonvalmistajat luottavat Tesaan. Niin sinäkin voit. Lisäsuojaa Tesa Anti-Shock avulla. Pienennä autoon kohdistuvien vahinkojen määrää. Erittäin joustava. Kiinnittyy useimmille pinnoille. Tesa Anti-Shock suojaa autoasi. Protect, hyvä suoja autollesi. Fix, varma kiinnitys, hyvä järjestys. Repair, nopeisiin korjauksiin. Tällä autolla selviydyt jokaisesta tilanteesta. Älä huolehdi, vain aja.